Warning, this video will be completely in Finnish, so it's your own fault if you blow out your ears. Moikka moi ja tervetuloa Finnish Guy Likes Moviesiin. On tosi outoa tehdä meitsin eka video suomeksi, mutta eiköhän tää tästä. Finkino on rempannut kokonaan sen Tennispalatsi 1 Helsingissä uudeksi Scape-saliksi. Ja meitsi pääsi kattoo uuden Independence Dayn siellä. Jos sä haluat nähdä mun arvostelun siitä, klikkaa tonne. Pikku vinkki, ei ollut hirveän hyvä leffa. Mutta miltä itse sali näytti? Merkittävämmät uudistukset salissa on uusi 4K-laserprojektori. Sen etuja on se, että nykyään varsinkin 3D-elokuvat on paljon kirkkaampia kuin aikaisemmin, koska projektori on niin paljon valotehoisempi. Ja sen kyllä huomasi hyvin Independence Dayssä, jonka mä kävin katsoa 3D:nä. Se kuva on kirkas, ei ollenkaan semmoista tummuutta ja kontrastin häviämistä, mitä on aikaisemmin ollut 3D-elokuvissa. Samaten kyllä se 4K-resoluutio vaan on upeata katsottavaa. Mun ymmärtääkseni tää on Finkinon toinen 4K-projektori Suomesta, joista toinen on Espoon Sellon ykkössali. Ja vaikka se kuva näytti kyllä tässä Independence Dayssä oikein loistavalta, mä todella toivoisin, että mä pääsisin katsoa jonkun elokuvan, kuten The Hateful Eightin tai The Revenantin, mitkä mä pääsin katsoa Sellon 4K-salissa ja näytti aivan upealta. Mä voin vaan kuvitella, että tässä salissa ne näyttäisi huomattavasti vielä paremmilta. Mä kävin kattoo tää uuden Independence Day mun parin kaverin kanssa. Ne sanoi, että niitä häiritsi pikkasen kankaan reunoilla oleva pieni kuvan epätarkkuus. Mä väitän, että se ei niinkään johdu siitä projektorista, vaan se saattoi johtua ihan vaan itse elokuvasta, jossa oli pieniä kuvauksellisia ongelmia. Tai sitten mullakin oli pari kertaa sillä, että kun ne lasit on vähän uudenmalliset, niin niihin itse linsseihin niissä laseissa tulee pieniä heijastumia. Jotakuta se voi häiritä, mua se ei häirinyt. Samaten mun kavereita häiritsi erittäin voimakkaat hätäpoistumistievalot. Ja siis okei, oli ne kirkkaat, mutta toisaalta ne pitää olla siellä, niin Koska mä olin itse päässyt katsoa jo muutaman 4K-näytöksen Sellon salissa ennen tätä, mä olin enemmän itse innoissani uudesta Dolby Atmos äänijärjestelmästä. Lyhyesti sanottuna Dolby Atmos-järjestelmän idea on se, että koko sali vuorataan kattoa myöten kaiuttimilla ja käytännössä kattoen päästään täydelliseen 360-asteiseen äänimaailmaan. Ja ikävä kyllä, tässä elokuvassa ainakaan mä en saanut siitä mitään irti, mutta se oli selkeästi kyllä enemmän elokuvan vika eikä itse järjestelmän vika, koska se lyhyt 20 sekunnin Dolby Atmos traileri, mikä tulee elokuvan alussa, oli aivan huikea. Joten mulla on edelleen korkeat odotukset järjestelmästä ja se pieni pätkä, mitä mä oikeasti pääsin sitä niinku kuulemaan hyvällä miksauksella, kuulosti loistavalta, joten mä todella odotan näkeväni jonkun uuden hienon elokuvan. Sanotaan vaikka Finding Dory voi olla aika erinomainen tällä. Muuta uutta kivaa oli uudet nahkapenkit ja pikkasen enemmän jalkatilaa. Jalkatilaa oli oikeasti ihan meitsillekin riittävästi. Mä oon 182-senttinen jätkä, niin kyllä mulla oli siinä ihan mukava olla. Mun kroppaan penkit oli erittäin mukavat. Mun kaverit vähän valitteli, että niissä oli vähän liian tiukka ryhti niissä penkeissä, mutta ainakin meikäläiselle, jolla on ollut pikkasen selkäongelmiin, oli aivan loistavat ne penkit. Samaten salissa on uusi hieno säädettävä tunnelmavalaistus, joten kun sä tulet elokuvaan ja poistut sieltä, siellä voi olla hieno tunnelma. Liput tähän kyseiseen saliin on 3 euroa kalliimmat ja se on nyt sitten katsojassa se, että tuoko se sali siihen lisäarvoa 3 euron verran vai ei. Meikäläisen kaltaiselle elokuvafriikille ehdottomasti. Esimerkkinä mä käytän, kun mä pääsin viime keväänä katsoa The Revenantin ja Hateful Eightin 4K-näytöksessä Sellossa. Aivan huikea esitys ja ero 2K-esitykseen eli tavalliseen elokuvateatteriin oli huikea. Kaiken kaikkiaan mulle itselle jäi erittäin positiivinen fiilis tosta salista ja mä jään itse odottaa innoissani tulevia elokuvia, mitkä ottaa kaiken hyödyn irti noista salin uusista teknisistä parannuksista. Tää Independence Day ei tarjoile sitä kaikista parasta herkkua elokuvana, saati sitten niin kuin visuaalisena tai audioelämyksenä, mutta tulevaisuudessa varmasti tulee elokuvia, mitkä on huomattavasti parempia. Kiitos sulle oikein paljon, kun jaksoit katsoa tämän videon. Jos sä haluat nähdä lisää meitsiä tulevaisuudessa, niin paina ihmeessä tilaa-nappulaa. Se merkkaisi mulle todella paljon. Samaten, jos sä oikeasti tykkäsit tästä, paina tykkäysnappulaa. Ja jätä mulle ihmeessä kommentti tai laita mulle Twitterissä viestiä. Meitsi tykkää jutella näistä asioista erittäin paljon ja teen sitä erittäin mielelläni. Ja toivottavasti näen sut tulevaisuudessa myös. Moikka moi! And welcome to Finnish Guy Likes Movies. My name is Ville and today we're talking about Independence Day Resurgence. Independence Day finally gets a sequel and it's not good. It's severely flawed on many fronts. Independence Day Resurgence happens 20 years after the original and humanity has come together